Terve vaihtaa. Kentältä poistuu joukkueessa Gerödin tehnyt kaudella 1998. Ensimmäinen liigaottelu 1.10.2000 Inter Haka. Ensimmäinen liigamaali 10.6.2004 FC Jatsin Mörkkoon. Suomen mestari 2008, Popeaa 2011 ja 12, Suomen Cup 2009, 10 kautta joukkueen kapteenina. Henri Hettonen! Kiitos tänään! Otteluita Pänälle kertyi FC Interissä liigapelejä 358, maaleja 49. Kentälle pelaaja numero 24, Lassi Vihlainen.